Oletko kuullut sitä tarinaa tästä tämän saaren legendasta? Siitä suohomppelista, joka tappoi aina kaikki haaksirikkoontuneet. Ei ole. Mistä sä tuommoista oot kuullut? Mä olen kuullut sen joskus kauan aikaa sitten. Oliko se tiedä tosissaan? Suohomppeli. Onko sulla taka-ajatuksia? Lähdetään se saunaan nyt. Kyllä mä jää ainakin tänne näin. Mä voin jäädä vartioimaan tätä tuulta. Niin. Olkaa varovaisia. Legenda suohomppeli. Otetaan se buuta pesää ja buut. Ei muuta kuin kamaa. Puuta meillä. Mulla ei tulia, onks kenelläkään messissä? Ei. No, ei voi mitään, tää hake. Mä voin tuoda sunkin samppuot ja... Aha, okei. Hei! Ville! Kyllä... Ahti, hei! Ahti! Tuonne noin, tuohon! Nyt rauha. Me tarvitaan tänne... Otas kirves! Ota kirves ja me tekee niitä puita nyt! Riikka, missä kaikki on? Ville! Kaikki on kuollut! Kaikki on kuollut! Sellainen oli suohomppelin tarina. Vai niin, mä oon ymmärtänyt sen sitten ihan väärin.